Joo, jatketaan siitä. Selvä. Moskovan rao hommeleista ja lähtee. Moskovan rauha oli tietenkin raskas, vai miten? Tietenkin se oli raskas. Minä muistan, Marsakka tuli verrattain pian minun luokseni esikuntaan. Ja otettiin Porkkalan kartta esille. Ja hän tiedusteli, mitä se nyt meihin vaikuttaa tämä. Ja mitä meiltä jää pois. Mäkiluoto tietysti jää pois ja ne linnakkeet siellä. Ja, mutta niin minä kyselin, että missä se rajat tulevat olemaan. Ja hän sanoi, että ei minä tiedä sitä. Ne oli epäselvät, kuinka pitkälle se rajakin tulee olemaan. Emme siinä sen enempää asioita käsitellyt. Mutta hän halusi tietää vaan, mitä kaikkea se meihin tulee vaikuttamaan. Että mitä kaikkea tulee joutuu meiltä pois. Menetimme muun muassa Suomenlahden saaret, jotka olivat kai puolustuksellisesti aika tärkeitä. No ne nyt oli, niin kyllä. Me tietysti olisimme voineet aikaisemmassakin vaiheessa ne luovuttaa, jos olisimme lopputuloksen etukäteen tienneet. Mutta me pelkäsimme, että jos ne luovutetaan, niin se edellinen hallituksen jäsenet kyllä eivät maininneet, että näistä oli kysymys, mutta kyseli, että voisimme olla niitä vailla. Ja minulla oli semmoinen kanta, että jos mennään sillä luovutuksen linjalle, niin ei sille tule mitään rajoja. Ensin nämä ja sitten seuraavat ja sitten seuraavat. Tämä oli minun kantani. Lavansaari ja ne Seiskari ja niin edespäin, ne oli joka tapauksessa ulkopuolella kaikkia mahdollisuuksia. Mutta Suursaari nyt pidettiin mahdollisena ja pidettiin, että se muodostaisi erinomaisen suojan maihin nousuja vastaan lännempänä. Ei voisi ajatella, että maihin nousuja siellä tapahtuisi ja se olisi turvattu. Sillä tavalla maihin nousut sillä Suursaaren länsipuolella olisi turvattu, jos meillä on käsissämme Suursaari. Ja niin sitten lopulta yritimmekin sitä pitää käsissämme. Huonolla tuloksella ja aivan noin luonnollisestikin huonolla tuloksella. No oliko Suomi sitten ajopuu, joka solui toiseen sotaan, jatkosotaan, vai oliko ratkaisu omaehtoinen täällä Suomessa? No, minä en ymmärrä oikein, mitä ajopuulla tarkoitetaan. Tietysti me elimme historiassa. Siitä se riippuu, minkälainen historia on. Kyllä se oli selvää, että me joudumme seuraamaan historian kulkua. Koitimme niissä oloissa vaan saada se omalle itsellemme mahdollisimman hyvän lopputuloksen. Kutsuttakoon sitä sitten miksikä tahansa. Ratkaisut olivat meidän käsissämme kuitenkin. Niin, ratkaisut olivat toisten käsissä. Tahtoiko ne sotaa vai eikö? Niin. Jos ne sahto sotaa, niin me jouduimme sotaan. Ja meidän oli otettava se. Ketkä tahtoivat sotaa? No, meidän kannaltamme ne, jotka hyökkäsivät meihin. Neuvostoliitto. Neuvostoliitto. Niin. Ja miksei Saksa toisella puolella? Saksa hyökkäsi myöskin. No niin. Mutta emme me sitä ajatelleet. Emme me siitä tienneetkään pitkiin aikoihin, että Saksa tulisi. Sinähän suoritettiin, muun muassa minä olin eräällä retkellä Saksassa, jossa Kasselin kaupungissa oli sellainen tilaisuus, että siellä oli 300 000 ensimmäisen maailmansodan veteraania muistojuhlaa viettämässä. Mekin olimme mukana siinä. Ja siellä minä joudun jopa esitellyksi Hitlerille. Mutta en minä tiedä, me ollenkaan tienneet, että Saksa suunnitteli jotain sotaa. Vai niin? En mä kuvitelleetkaan sitä. No milloin rannikkopuolustuksen ja laivaston komentaja sai tiedon, että sota on tulossa, uusi sota on tulossa? No kyllä me sillä matkalla jo niin paljon saimme, että tietää, että
että Saksa varustautui sotaakin varten. Se oli ilmeistä, kun se näin tiheässä tahdissa hankki joukkoja ja piti niitä niin kunnossa. Ja koko kansa oli sen käsissä, johdon käsissä, että se semmoiseen valmistautui. Mutta että se nimenomaan Neuvostoliittoa vastaan valmistautui, niin emme voineet kuvitella. Niin sehän oli silloin jo väliaika. Niin, silloin se oli jo sodassa Englannin ja Ranskan kanssa. Niin. Niin kai se oli silloin oli. Kesän. Syksyllä 39 puhkesi maailmansota. Se oli silloin tehnyt sen, juuri tehnyt sen, Tsekkoslovakian valtauksen. Ja. Oliko se silloin muuta tehnyt? Ei sunkaan. Se oli vuonna 1938, ennen Puolaan hyökkäämistä. Niin, ennen Puolaan hyökkäämistä. Joo, joo, mutta ei sukaan se Ranskaan ollut silloin hyökännyt. Ei, ei. Niin. Että ei se ollut sodassa vielä ketään vastaan. Se oli ainoastaan liittänyt itsensä Itävallan ja sitten vallannut Tsekkoslovakian. Aivan. Sen se oli tehnyt. Joo. Mutta, ja sitten, mutta emme pitäneet samahdollisena, että se Neuvostoliittoa vastaan ryhtyisi käymään sotaa. Ei se Puolaakaan vastaan vielä silloin ollut hyökännyt. Puolaa vastaan hyökkäsi alkusyksystä 1939. Niin. Aivan, mutta ei silloin, kun me olimme Saksassa, se oli kesällä 1939. Joo. Silloin oli tehty kevät tuolella vielä. Silloin oli tehnyt se Münchenin sopimus. Oli silloin tehty jo ja sen piti turvata rauhan meidän ajalle. Ei sunkaan se ollut vielä. Oliko se tehnyt? Se oli 1938, kun oli. Joo, aivan. Mutta se minä muistan, että se oli selvää, että Itävalta ja Tsekkoslovakia oli Saksan. Joo. Mutta ei muuta. Sen me siellä ollessamme käsitimme. Oliko laivasto- ja rannikkopuolustus varustautunut jatkosotaa varten? Ei, se oli sillä tavalla varustautunut, kun se talvisotaa oli varten oli varustautunut. Ja sillä tavalla valmistautunut, kun puolustusvoimat yleensä valmistautui. Sehän valmistautui uuteen puolustuslinjaan, varusti sitä. Oli joukotkin siirretty sillä uudelle puolustuslinjalle ja sen rajan taakse tälle puolelle, omalle puolelle. Ja kyllä me tietenkin, se talvisota oli alkanut meidän tahtomattomaan ja emme tienneet, alkaako se vai eikö se ala, tuleeko vai eikö tule. Koko ajan piti olla varuillaan ja niin me jatkuvasti olimme. Sitä. Ja aivan jatkuvasti. En mä tiedä, että mitä jatko tuo mukanaan. Tuleeko jatkuva rauha vai? Pelkäsimme sillä rajavartiosta. Kahakota oli siellä. Silloin tällöin meidän rajavartiostamme kärsi miehistä tappioitakin. Venäläisen rajavartioston kanssa oli yhteenottoja. Vai niin. Ja se teki koko ajan levottomaksi meidätkin. Että ei rauha vielä oikein näytä olevan, kun siellä rajalla tämmöistä tapahtuu. Niin. Ja muitakin semmoisia merkkejä oli olemassa. Muistatteko, milloin saitte tietää sen, että uusi sota on puhkeamassa? Noin, että tuli sen verran me saimme kyllä saksalaiselta taholta tietää. Sen me saimme tietää, milloin heillä sota alkaa. Milloin Barbarossa suunnitelma pannaan toimeen? No ilmeisesti. Ilmeisesti. Ja silloin sen me saimme tietää. Ja mutta että me liitymme siihen, niin se ennemmin tai myöhemmin se oli tiedossa. Mutta että me aloitamme se jo heti paikalla, niin se ei ollut. Sitä emme käsittäneet. Mutta sitten yhtäkkiä totesimme, että saksalaisia laivoja oli meidän saaristossamme. Ne kyllä sopivat, että tänne tulee laivoja, mutta että tänne tulee siinä määrin piilotettavaksi ennen sen operaation alkua. Saaristoon piilotettavaksi, kun niitä tuli. Niin sehän tietysti vavahdutti meidätkin.
tiesimme, että ei tässä pitkää aikaa enää voi olla, kun ne saksalaiset laivat ovat sotatoimissa. Te olitte jatkuvassa yhteydessä saksalaisen laivaston kanssa. Olimme saksalaisen yhteydessä. Meillä oli oikeastaan läheinen yhteys jo rauhanajalta saakka saksalaisen laivastoasiamiehen amiraali von Boninin kanssa. Hän ei ollut oikeastaan laivastomieskään. Hän oli enemmän runoilija ja semmoinen intelligenssimies. Hän oppi suomea, käänsi suomalaisia runoja saksaksi. Paljon Koskenniemeä ja Kalevalaa. Muun muassa Helka Virret hän käänsi saksaksi. Hän oli sellainen yhdysmies. Jaha. No onko toisesta sodasta sitten mitään semmoisia poikkeuksellisia muistikuvia? Teidän esikuntanne oli edelleen Helsingissä, eikö totta? Hmm. Vaikka maavoimien esikunta oli Mikkelissä. Ja, niin, kyllä. Ja te olitte yhteydessä tietenkin Mikkelin päämajaan päivittäin. Siellä oli jopa osasto, pieni osasto, joka jatkuvasti oli yhteydessä heidän tuntemiansa upseerien kanssa, niin että heillä oli selvä kuva, mitä täällä tapahtui koko ajan sillä pienellä osastolla, joka siellä päämajassa Mikkelissä oli. Joo. No, toisessa sodassa niin semmoinen näkyvin ja ehkä eniten puhetta aiheuttanut menetys oli panssarilaiva Ilmarisen uppoaminen. Hmm. Missä se nyt tapahtui ja miten se tapahtui? No siinä puhutettiin minut tekemään näennäisen hyökkäyksen operaation osaottamisen, kun saksalaiset valtasivat Saarenmaan ja Hiidenmaan. Piti yrittää antaa venäläisille se kuva, että mekin olemme mukana siinä auttamassa saksalaisia ja siis lamauttamassa sitä puolustusta Hiidenmaassa ja Saarenmaassa. Tämä amiraali Rahola, joka oli laivaston komentaja, hän pyysi lupaa saada tehdä sellainen operaatio. Ja vakuutti, että se on miinoilta raivattu se alue. Se pitäisi olla ihan turvallinen. Ja teemme matkan retken ulos Itämerelle. Saarenmaan saarta kohti. Määrättyyn pisteeseen saakka siitä piti käännettömän takaisin. Mutta sillä matkalla ollessa hän totesi, että sää oli odottamattoman kirkas. Ja että jos hän nyt kääntyisi, hän kertoo myöhemmin, jos hän nyt kääntyisi, niin mahdolliset sukellusveneet, jotka tekevät havaintoja meidänkin laivastomme liikkeestä, ne näkevät, että ne kääntyy takaisin ja toteavat, että ei semmoista operaatiota meidän puolelta me olekaan. Ja päätti jatkaa edelleen. Ja silloin se oli epämääräisempää se kulku. Ja niin hän jatkoi edelleen tunnilla, kun hän matkaa jatkoi. Jotakin sellaista. Kun tapahtui tämä räjähdys. Tunnettu, onneton. Miinaan ajo. Missähän paikassa se tapahtui? No se tapahtui, niin kyllä se keskellä oikeastaan matkalla Ristnaan tai sinne näitä Viron saaria kohti. Keskellä Suomenlahtaa. Turusta sinne mentäessä. Niin. Suurin piirtein keskellä Suomenlahtaa. Suurin piirtein keskellä. Ei Suomenlahtaa, vaan Itämerta. Suomenlahden suulla. Jotkut tiedot ovat kertoneet, että tämä onnettomuus olisi sattunut siellä Saarenmaan lähistöllä, mutta tämä tieto ei sitten liene oikea. Ei ole oikea. Kyllä me sen tiedämme täsmälleen. Pidettiin siinä koko ajan laiva päiväkirjaa.
Niin. Kirjoittiin, jokainen alus kirjoitti, missä milloinkin on. No te... ja hyvin tietävät, mihin se päättyy. Teitä tietenkin harmitti kovasti, mutta toisaalta oli todettava, että sodassa sattuu tällaista. No, me olimme onnettomia vailla aivan vastaan. Ja koitimme sitten pitää sitä salassa niin paljon kuin suinkin, ettei se tule viholliseen tietoon. Eikä se tullutkaan, sillä meillä on tieto siitä, että 2 viikkoa myöhemmin venäläisessä lehdissä, Neuvostoliiton lehdissä, oli ilmoitus, että tietoa siitä, että heidän sotatoimiensa kautta on upotettu panssarilaiva Ilmarinen. Tai Väinämöinen. Kumpi se nyt oli? Ilmarinen. No, niin, ja päättelimme, että he olivat saaneet ruotsalaisista lehdistä tiedon siitä. Meidän lehtemme eivät siitä mitään ilmaisseet. Silloinhan oli sensuuri. Niin, ei silloin oli ja silloin pyydettiin, ettei semmoisesta ilmoitettaisi siellä. Omat miehet tietysti ilman muuta halusivat pitää sen salassa. Ottiko marsalkka mitään kantaa tai asennetta tähän tapahtumaan? En minä muista yhtään mitään, että hän otti mitään yhteyttä. Enkä minä liian ottanut mitään erinomaista yhteyttä omiin upseereihin. Sota oli käynnissä. Ja kaikenlaiset tutkimukset ja oikeudenkäynnit siinä vaiheessa olisi ollut vaan mielialaa painamassa. Niin, varmasti. Eikä mitään olisi hyödyttänyt. Minä ymmärsin, että ei silloin ole sodankaan loppumiseen yhtään mitään vaikutusta. Niin, että minäkin hoidin sen asian omasta puolestani niin hiljaa kuin mahdollista. Niin ei kai siinä varsinaista syyllistä voitu osoittaa. No ei, muuta kuin tällaisen syyllisen, että ilman minun lupaani jatkettiin matkaa. Niin. Tuli. Sen nyt voisi syyttää. Tuli välirauha. Mutta en nyt minä yhtään tiedä, et ota kantaa siihen, että olisinko minä antanut lupaa siihen vai enkö. Niin. Minä olisin ehkä ollut varovaisempi kuin hän ja en olisi antanut lupaa. Mutta hän näki sen kirkkaan sään siellä ja sen takia teki sen päätöksen, jota minä taas en tiennyt mistä mitään. Aivan. Vihdoin viimein tuli raskas välirauha ja te jouduitte aivan toisenlaisiin tehtäviin. Jouduitte Waldenin jälkeen hallituksen jäseneksi, puolustusministeriksi Paasikiven hallitukseen. Se oli varmaan aikamoinen muutos sotilaan elämässä. Tietysti se oli sitä. Se oli marsakka, joka halusi näin. Hän kutsui minut luokseen ja pitkään keskusteli siitä. Minä vielä puhuin siitä, että minä tiesin hänen kantansa siihen nähden, siihen 10% pääomaan pakkoluovutukseen, mikä maa joutui tekemään kaikilta rajan meidän omalle puolelle jääneitä. Ja että hän piti pahana sitä, että tuloa tuottavat maatilat tulivat monasti hajotetuiksi. Sekään se ei toiminut, ei suorittanut, pystynyt toimittamaan elintarpeita, jos sen karjatalous meni piloille tämän maan jakamisen takia. Ja monia muita asioita minä tiesin, että hän pelkäsi sen seurauksia, taloudellisia seurauksia maalle. Mutta ja minä kerroin hänelle silloin, että minä olen toista mieltä siinäkin asiassa. Se kyllä minusta ei se niin suuri rasitus ole. Maatalous korkeintaan muodostaa 1/3 meidän taloudestamme. Ja jos siitä menee 10% pois, niin ei se koko talouteen nähden ole enää 10%, vaan jotain 3%. Että ei se, menkö vaikka rikki se maatalous, tai hajalle se maatalous, niin kyllä se täytyy voida antaa. Minä taas ajattelin sitä, että
että sieltä rajan takaa tuleville täytyy antaa joku toivorikas päämäärä. Täytyy antaa ainakin toivo siitä, että he voivat edelleen jatkaa omassa ammatissaan maataloutta hoitaen ja niin edespäin. Sillä muuten he menettävät uskonsa tulevaisuuteen. Ja hän sitten sanoi, että olkoon kuinka vaan, mutta kyllä minä olen huomannut, että te voitte sanoa joskus eikin silloin, kun se on tarpeen. Hän oli todennut sen ollessani yhteydessä tuon valvontakomission kanssa, jolloin minä tosiaan jouduin sanomaan muutamia kertoja, että ei ole mahdollista. Oliko usein käyntejä hotellitorvalla?